Miksi Iranissa käynnissä olevat mielenosoitukset on poikkeuksellisia? Mielenosoituksissa yli 1200 ihmistä on pidätetty ja kymmeniä ihmisiä on kuollut. Mieltä osoitetaan, koska 22-vuotias kurdinainen Mahsa Amini kuoli sen jälkeen, kun poliisi oli ottanut hänet kiinni, koska hän oli käyttänyt hijabia väärin. Tässä ihan pikakelaus naisten oikeuksista ja protesteista Iranissa. 1900-luvun puolivälissä Iranin pääkaupungissa Teheranissa naiset saattoi pukeutua tosi länsimaalaisittain. Mutta 1979 iranilaiset naiset menetti iso osa niiden oikeuksista islamilaisen vallankumouksen myötä. Sen jälkeen Iranin valtion tulkinnat islamista oli tosi vanhoillisia. Naisille tuli huivipakko, johon he menetti muun muassa oikeuden matkustaa ja työskennellä. Silloin miehiä ei juurikaan kiinnostanut lähteä osoittamaan mieltä. 2009 Iranissa lähdettiin kadulle, koska presidentiksi nousi tyyppi, jonka koettiin polkevan ihmisoikeuksia. Tällä kertaa protestoi pääasiassa keskiluokkaiset. 2017 ja 2019 suututti bensan hinta ja naisten tiukat pukeutumissäännöt. Silloin protestit keskittyi kuitenkin vain köyhemmille alueille. Nyt meneillään olevissa mielenosoituksissa poikkeuksellista on se, että se tuntuu koskettavan kaikkia. Mahsa Aminin kohtalo on vetänyt kadulle niin miehiä kuin naisia, köyhempiä kuin varakkaampia.